Ulaanik immerlu takutissaraa tassa filmiliortarnorma aallartinnaaninngaanni ullumikkumut eqqartularusukkakku filmiliornor uunu sorutigineqtuannerniku meraalluma meraallungula qatagmutikkalu filmiliortuartuarniku qassimmi tapornit qallerpagut qassariammi taqallerpagut assiingittune quyanartukuyut Kehän ei ole ottamuun kompyytörin piingilikkä. Tämä meni kisimillä rankama. Immin oma filmillä on niin kuin me filmillä juut. Ilä rahtuu, niin mä ajattelin, että suu varain on ilä rahtuu. Immin on filmillä rahtuu. Ilä on rahtuus rahtuu. Immin ja rahtuu vielä niin. Immin on niin. Tämä meni. Olkuma, olkuma. Tämä asiin tuli. Ilä rahtuu. Tässä on uudennusrutiinartuannon niin kuin filmiliuun. Tämä immikkut filmiliuun sitä kakpuma. Mä tutuusin fiia fömmiä kun ne länni. Tämä on filmiliuun sitä. Pisaa saa. Sony. Sony on muuttia po. Hardiskit eli 10 gigabyte. Digitaal. Wow, 10 gigabyte on Ulikkaarneviengilaaqaquumulluunnit qanerluunni filmiliorallorum ullerpassuit ulikkaarsinnaarpiingisaa pissutialluuk felicitia taamani appasissorussuun taawa tanna filmiliorallorluu makkukujuit filmiliaarnikuukka Sorsuuna. Sorsuuna näillä. Os. Mä otan tuokkiaat luo. Mä oon.
Mais c'est good to être gagné dans ta bouche. Lexicon, à ton côté, à qui suis-tu? Tout ping off de ton nom, mais tu me suis. Lexicon, le mot, ticket soit. Tässä mäkin on näissä, niin viimeisiltä on ollut, kun sinne ei ole ollut, niin hattiski kiinnon mennä lääni, tämä kappessu on nimeli. Ajoksi niin kuin me, filmille appessu on sitä maassut. Tämä on juttu sen nimi, filmille on sitä appunga, filmille on takto. Canon for mon oti. Der swimming af en milliard. Må af en milliard så lang på at gøre det. Måske kun der kommer så mange lag. Ni kan tage 2000 til dag på mig. Der er lo 2000 for mig kun ni. En milliard er god så kan. I lag er der kun en gang som som en milliard på kan man lade sig kalde. Una vil miliardo. Alisuma, siwa oya o swang anguniko. Tässä mäkin on nä, filmiljonda siwa toisa po. Tronit af det sengen og jeg er alene ved ham tronit af sig. Hun er godt på bizarre var. Der er det tronit sig lige til gengæld så. Og hvad er nu godt da? Jeg kunne filme lige ikke.
тассумалу аасаани троонера сиуллорнерлунга мисилиллу аваннаанаернат такангам троонера утортарнгоо ассингитутут сарпи катиллуиналуа кассаа соормигуунэрсут. Mais ce coup, il n'a fait-il en écho à Copromic ou Mingalou ou Mingalou ni quand t'es autonome. Tavalo, sauf le monsieur que 8 milliards de cas, YouTube et mon cartou. Tamalé, tu vois, 8 milliards d'années, tu vois, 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 t